Mä otan tosta vähän boostia. Hetkone! Täällä on legendaarisesti! No jumala. Ja arvo mitä sieltä tuli! Et ikinä arvaa. No. No vittu, eeppinen arvi... No just jo, sä arvasitkin se. Perkele! Jos niin, se on muuten aina, jos se niinku löytyy noista... Noista just sä niinku... Noit legendistejä, niin sit siellä on se Anvil sitten pil... No josta! Okei, okei! Selvä! Oh, niin, ei!